Työelämän jatkuva muutos edellyttää omien vahvuuksien, kehittämiskohteiden ja mahdollisuuksien tunnistamista, tunnustamista ja arviointia. Tähän tarpeeseen olemme vastanneet jo 20 vuoden ajan kehittäen erilaisia työelämäpalveluita. Tilaajinamme ovat olleet työ- ja elinkeinohallinto, yritykset, yhdistykset ja erilaiset kehittämishankkeet. Räätälöimme palvelumme kullekin henkilölle ja ryhmälle sopiviksi. Olemme saaneet osallistujilta hyvää palautetta siitä, että tuemme ja kannustamme heitä heidän lähtökohdat ja tavoitteet huomioiden ja olemme aidosti läsnä. Meillä on vankka koulutuskokemus, jonka myötä meille on syntynyt näkemys työnhakijoiden tarpeista ja työllistymiskykyyn vaikuttavista tekijöistä sekä erilaisista työ- ja organisaatiokulttuureista. Lisää tietoa työelämäpalveluistamme löydät näiltä web-sivuilta. Ota yhteyttä.